5, first round, ensimmäinen erä. Älä nyt noo pälvaa! Ja kannustusta yleisöstä. Häntä ottelijoille. Ja kaksi ottelijaa jo. Nurin. Tiukka vääntää litti laidalla. Ja kaksi melkein samaan aikaan nurin, tilanne yksi vastaan yksi. Rauhassa vaan, rauhassa vaan! Nordburgin Nikolai vastaa tavasti ja Armikerin Antti Tarkkala. Koola! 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 Kannustusta. Davai! Yritetään ohjeistaa työntämään toista. Raattuneita pelaajia saa hyödyntää. Tiukkaa vääntöä. Selviääkö? Kyllä. Ase on tiukasti niskassa. Yritetun puolella. Ei. Valta näyttää. Tuomari katsoo tarkkaan, milloin klintsi on epäaktiivinen. Antti, rauhassa vaan! Ratkaisuja haetaan. Ajatus käy varmasti kiivaasti kypärän sisällä, mitä pitäisi tehdä. Mitä paikkoja tässä olisi? Jonkin näköinen kikko pitäisi saada. Fine. Second round, toinen erä. Ja kannustusta joukkueelle. Hyvä Melinno! Älä päälle! Oi, ensimmäinen ottelija maassa. Nopea toimintaa. Ankkuri tulee erittäin kovaa päälle. Ja toinen ottelija tavastajalta maassa 3-1 tilanteessa. Erää Nordburille ja koko ottelu voitto. Ensimmäinen erä ja nyt kannustusta. Taistellaan kolmas sijasta. Ane Tormentti miekkolle vastaan 3. Taistelu. Vääntöä. Ja, Nordburg! Tasaisen näköistä vääntöä. Ja kannustusta. Tiukkaa vääntöä kummassakin kulmassa. Noin. Nopeasti vähän apuja.
sijoittamaan miestä vastaan. Taistellaan kolmannesta sijasta. Rauhassa vaan, miettikää mitä teette. Älkää yrittää mitään vielä hienoa. Päästään taas irti, laitan auttaa vaan kaveria. Jussi muija pää pois! Tavasti Artikerin kaverin päähän tiukasti. Raasen taimassa. Pääseekö ylös? Saa kanttia autettua Jussia. Vieekö Nikolai tämän? Kaksi vastaan yksi. Stop fight. First round. The Nordpool. Ensimmäinen erä Nordpoolille. Ja taas tiukka vääntö kulmassa. Ensimmäinen taistelus maassa. Ja toinen mies. Stop fight. The round goes to Nordpool.